Nyt olemme saapuneet tänne Finlandia Villagen pihamaalle. Suomalainen lepokoti, vanhainkoti. Tässä nyt juuri vielä purkaudutaan bussista ja tervehditään vastaanottajia. Ja pian kai me menemme tuonne sisälle konsertoimaan. Täällä on jo yleisöpenkissä valmiina odottelemassa. Bussimatka oli hieman arvioitua pidempi, joten olemme hieman myöhässä. Tosin sitä on ilmoitettu kyllä, että mitään vakavaa ei ole tapahtunut. Ensin otetaan mehut siitä. Ei tarvitse kuivin suojaa. Sinne jo kuoronjohtaja. Kapellimestari meni tutustumaan laulutiloihin. Kuorohallituksen puheenjohtaja Alko Laariin ja kaikki mukana olevat toimitsijat ja Suomen vieraat tervetulleiksi Finlandia Viinsiin. Suomihan on kuuluisa säveltäjistään ja monimuotoisesta musiikkikulttuuristaan. Soitto ja laulu ovat menetelmiä, joilla voidaan parantaa elämisen laatua, saada tunne ja järki sopusoitua. Säveltäjä ja sanoittaja luovat elämänkuviot ja taiteilijat esittävät ja tulkitsevat ne. Mielenkiinnolla odotamme, millaisia musiikillisia viestejä Kajaanin mieslaulajat tulevat meille esittämään. Tervetuloa, welcome. Sävellyksellä ja Antti Sonninen. Seuraavaksi ruotsalaisen säveltäjän Fribergin kevätlaulu, Les Song will be Spring Song from a Swedish composer Friberg. Let's go.